Tossa. Se kovaa jo. Olepa ison kuohot nyt vai? Se kovaa nyt. Joo. Poikit sivut. Oi! Loppa Jesse katto. Oi hyvänen aika. Tässä on käynyt siihen. Tässä on käynyt siihen. Miltä se Jesse näyttää tuommoinen? Aikamoinen jöllikkä. Oh herranen aika. Ja on Jessen pään kokoinen. Oi, tulee hyvää viret tuosta. Kuinka syvälle se on syönyt? Aika syvälle. Jos mä vaikka katkaisen sen tapsin sitten. Ei helvetissä katkaista. Ja sisiltä tulee. Voi olla pihtejä mukaan. Minun mielestä meillä on. Mitä mieltä Jesse on nyt? Mitä mieltä olet?